Remo täällä, ja tässä videossa katsastetaan mielenkiintoista kokoelmaa NHL:stä Calgary Flamesia. Viime vuonna pitkän tauon jälkeen pudotuspeleihin päässyt joukkue aloitti ainakin tämän kauden tosi vaisusti. Mä en tiedä, missä putkessa ne on, kun tää video tulee ulos, mutta joka tapauksessa sen viime kauden jäänteet heijastelee hyvin paljon tämän kyseisen joukkueen huttipelaajien kokonaisuuksia aikas paljon. Täällä on 35 korttia ja peräti 10 pakettia saa tästä Calgarystä. 10 pakettia, yksi playoff esiintyminen, tiedä kuinka moneen vuoteen, että näin. Joo, ja lainaaja oli yhä puntilla 98 siellä, joten muistakaa se. Ja mennään eteenpäin suoraan tähän Calgaryn hoitoon. 35 korttia, 25 pelaajaa, 10 joukkuetietoa. Tää on täynnä semmosia pelaajia, jotka maksaa niin sanotusti jotain. Sean Monahan, 87. Kolmanneksi huonoin 87 mun RP-pisteiden mukaan. Ei tossa ollut järkeä. Bennett läntätty Calgaryin paikkakin. No, oli se siellä Kingstonissakin. Raymond on erittäin nopiahko. Utler on pieni, mutta silti hyvä kokonaus 86. Gaudreau on aivan totaalinen beast, kuten te tiedätte. Samoin Colborne boostattuna. Giordano on joku 87 pakki täällä. Siellä näkyy noin viime myynnit tuolla alakulmassa ja mietitään tätä Brodyta. Mites tää on nyt yhtäkkiä näyvä? Hinta tulo alas. Tähän voisi kohta niinku ostaa omaa tiiminkin perana. 86 alkaa kattele siellä. Dougie Hamilton ei ole kyllä kausi alkanut hyvin. Tästähän tuli Movember. Mä en kyllä tiedä, tää Hamilton, niin mä katsoin just semmosen jutun, tai siis jossain vaiheessa katsoin, että TSN:n toi joku tyyppi sanoi, että Dougie Hamilton on NHL huonoin pakki tällä hetkellä, tai jotain 80 kunto, niin en kyllä itekään käyttäisi. Widemaninkin 85, Hillerillä symyttä. Ja Rämö, yhden pykälän huonompi kuin Hiller, ja täällä näin Unrarena. Paitoja Atlanta Flamesin ajoilta, retropaitoja, 2007 paitoja. Kyllä tämäkin heijastelee historiaa ja vuoden 1989 Stanley Cup -mestaruutta. Tässä kaiken kaikkiaan pääpiirteittäin tämä joukko. Kato, löytyy sieltä joku toinen suomalainen Granlund, oi. Mutta kun heitetään dioja ruutuun, niin huomataan, että kokoelman yhteishinta 85 tonnia. Vaan 85 tonnia. Tuolla näkyy, milloin tämä on tehty, 4. marraskuuta. Miettikää! Hintalaatuisuuden 8,5. Se on loistavaa. Kokoelman pelattavuusarvo 84,2 on noinkin huono, vaikka te huomasitte, että täällä oli paljon hyviä pelaajia sen takia, koska rareja on peräti 14 kappaletta. Mutta tässä on joku juoni EA, koska mun mielestä toi kokoelman pelattavuusarvo tai toi NS-luku, niin se on ihan silleen suhteutettuna niin kuin aika päteväkin perhana. Ja sit tuo näkyy sen aikaisiin noitten pelaajien hintoja vielä tohon päälle. Mut siinä on aika lailla pääpiirteittäin myöskin Calgaryn kokoelma näin paperilla. Paperilla ja paperilla. Wordista napattu screenshotin dian muodossa niin sanotusti. 10 pakettia siis. Tästä tulee verrattää taas ihan semmonen pikku hetkinen. Niin ei tuhlata sen osalta aikaa enempää, vaan aloitetaan tämä 10 paketin matka kohti arvaamatonta. Juu, 10 pakettia. Miten tää Calgary on ihan kummallinen? Mut ei siinä mitään, ollaan tyytyväisiä siihen, että saadaan pitkästä aikaa 10 kokoelmapaketin episodi. Elikkä tää on toinen kokoelmavideo, jossa on yli 8 pakettia. Eka oli St. Louis, se oli 5. kokoelmajärjestyksessä ja tää on vasta 13. Että ei me olla näissä kokoelmissa vielä edes puolessa välissä. Mut silti, vasta 386 tullut. HL Applicator, Nyquist Myers. Ja nyt haetaan jatkoa. Aletaan hakemaan. 1/10. Skinner, Barkov. Skinner on 84, mutta ei nyt kaukana kokoonpano paikasta. Barkov on jo. Boostigan, Fiddlerkaan. Hyödytön pelipaikan vaihdos ja käsivammoja. Kaihdan ja kartan. Sinne niin. Seuraava paketti. 2/10. Äksä. Tämä on käsittämätöntä. Mitä järkeä tässä on? En voi käsittää. Sean Matthias.
Pynek Mihalek on niin huono, että se ei pääse edes tolla kokonaisuudella. Vaikka tää on 8-3, eikö tää on legitisti? Tää on niin huono, että se ei pääse sekin kuuden parhaan pakin joukkoon. Ei, tossa ei oo mitään järkeä, että niin useasti tulee sama pelaaja kaksi pakettia putkeen. Niin useasti. Kolmas. Bo Horvat. Mitäs tätä ei paljon alennettu? Kato, kaksi äijäiden aloitukset on 8-3 ja 8-5. Vitale on kai yksi huonoimmista, millä on se 8-5. Siellä. Täältä diskardataan tämä ja tämä ja tämä ja puolet meni siinä niin sen siljän tien. Nää vaan vähenee. Kaikki gone. Tämäkin oli jo neljäs. Ja joku Nathan Horton, sillä ei edes paljon niinku alennettu mitään, vaikka se ei ole pelannut eikä tuskin enää edes pelaamaankaan. Voi voi. Eikä sitä ollut sitä ikää kuin... On tuolla, 30. Oikeassa alakulmassa. Piti hetki etsiä. Jahas, täältähän saattaa saada jopa yllättävän paljonkin kamaa kokoelmaan. No ei oikeasti, puolet niin kuin yleensä. Ja lähestytään täällä näin puolta väliä. Otetaan seuraavaa vaan siitä. Kaksi. Rare jälleen kerran. Tanner Pearsonin nopeus on 8-7. Se ei ole paljon mitään huonoa. Raffel itävaltalaisiksi kyllä erittäin hyvä, mutta koko hutin tasolla ei hei lainkaan. Tää tois ollut kyllä fiksumpaa vaan ottaa ne mitä tonne kokoelmaan menee, koska se oli vähemmistö. 3-8. Ja nyt täällä on siis enää 5. Derek Brassard, se on nyt myöskin jälleen niitä hyviä 8-2 tonni. Oi. Ja vain muutaman kortin discardaus. No jalkava, en mä tuu noita kuitenkaan käyttämään noita kuntoutuksia. Mulla on ihan tarpeeksi niitä kaikki vammat nelosia. Mä voin heittää nää kaikki menee. Mutta 2 000, se oli ihan jees. Enkä mä äsken, no niin, nyt tää menee, nyt rauhaa. Ne on vain kokoelmapaketti. Mä yritin vetää tossa jotain filosofista ajattelua tossa äsken, mutta mä päätin vaan leikata sen pois ihan vaan siksi, koska te tiedätte. Raffle uudestaan, McBain uudestaan. Jotenka, mitäs tää sitten oikeesti otetaan messiin? No, tosta toi yksi Kolumbuksen 2007, joku ihme random paita. Ei paljon muuta. 3 kaverusta. 2 enää. Tämän jälkeen 283 raitin pakkia. Demers on siitä erittäin harvinainen, että jos te katsotte se hutin ulkopuolella, niin hänellä on rannelaukauksen voimakkuus suurempi kuin lämärin voiman. Kyllä, näin on. Tuota ette kyllä voisi tietää muuten vaan. Jahas, täällä on, vaihdetaan taktiikkaa. Tuo on, en tarvi. Täällähän oli enemmistö niitä, joita... Kato, Pulkkinen! Mahtuiskohan vielä tiimiin? En usko. Ja näin, pari valjakkosta. Toinenkin häipyy. Ja enää on enää yksi tämän jälkeen. Martinez. Ja joku kääpiö. 170. Ihan kun ton pituutta olisi vähennetty. Onhan sitä vähennetty. Ensin viime vuonna, jos se olisi ollut 170, se olisi mennyt siihen mun teambildiin. Mut nää on kaikki. Ja... Ei, tää on discardipaketti. Täysin. Järkyttävää. Aivan brutaali suoritus. Joo. I'm out of here. Siinä on viimeinen paketti teille saman tien. Josta kaiken järjen mukaan tulee kokoelman paras pelaaja Jordan Eberle, joka on 900 coinsin arvoinen. Silti 85, mutta täysin hyödytön ja nykyään kun ei ottanut enää sen suurempia kehitysaskelia, myös nimetön. Toista olisi ollut NHL 13, hei. Mutta joka tapauksessa tää tältä erää jälleen tän Calgaryn 10 pakettia ei kyllä jälleen kerran oikein tarjonnut yhtään mitään sitten taas. Jahas, 2 tämmöistä Edmontonin äijää samasta paketista. Mielenkiintoista kerta kaikkiaan.
Mutta, näin ollen kun kaikki on sanottu ja nähty, voimme jälleen sanoa, että tämä oli jälleen valtaisa pettymys. Ei sitä voi mennä kiertelemään. Onks tää nyt sitten kaikki? Mulla on Raili jo ilmaisena ollut aikaisemminkin, vaikkakin se on Beast. Niin näin se vaan on nyt sitten. Elikkä olihan täältä nyt sitten nämä siitä. Ja kaikki muut poistomyyntiin ilmaiseksi. Pois mun silmistä.